Pizza. Sipuli, tomaatti, jalapeno, mozzarella, oliivi, paprika, savupuro, parsa. You need all this stuff. You need all this stuff. Special. Ehkä se oliivi voi jättää pois. Oliivi joo. Oliivi ja paprika. Oliivi ja paprika, savupuru, parsa, tupla just. Nyt tulee kunnon. Onko hullut? Kenen mä sen? Eikä ihan hurja. Can you do it? Yeah, of course. Yeah. Fine. That's okay. The 21 euros, please. Where are you from? Kuopio. Kuopio. Savonia. You are traveling here? We were playing disc. Really? We had a gig. I don't remember the place. Totem, yes. Totem. Yeah, that. Okay. Totem. And now we are really hungry. Yeah. Huh? We just wanted to try. Can you see that? Yeah, thank you. Do we need hair or you will take away? Take away. Oh. 10 inches. Okei. Okay. Nyt seuraava video tulee, sitten katsotaan minkälainen. Ei ollut mä lähden. No niin, nyt ollaan päästy tänne majoituksen huoneeseen 666. Pakko taas huikka. Ota vaan huikka. Mitenkä rankkyy? Oliko sulle mitään uusia elementtejä pizzassa, mitä et ole aiemmin ottanut? No, jos oikein muistan, ehkä kaprista en ole ikinä maistanut. No, mutta tossa ei ole. Ei. Vai oliko se kaprista? En mä tiedä. Mulla on parsa. No parsaakaan on ikinä. Parsapizza jotenkin kuulostaa. Kukkakaalipohja on kuullut kyllä, mutta pitäisiköhän meidän lähteä tuonne availemaan tätä. Tällähän pitää keksiä nimi, niin kutsuisin tätä Haadekseksi. Seksi. Eli Haades. Katsotaanpas. Onko sulla lähikuvaa siitä? Oli nimittäin hirveä työ kantaa tämä. Tänne. Paino saa 4 kiloa vähintään. Siinä on Haades. Kaikkihan muistaa täytteet. Eli näillä jalapeno. Joo. Otetaan vielä tämmönen sivu. Näkee ton. Väärä nyt on kyllä siellä vähän. Ei tämä pysy kasassa. Tulee pohjasta läpi. No, mutta. Siitä semmoista tilailemaan. Laitetaan arvio sitten tämän videon perään. No, jep. Nonni, siinäpä tuon verran jakso. 2 pientä maan tallaa ja vetää Haadesta. Oli paha omituisen maku. Siinä nimittäin yhdistyi vitusti kaikkia makuja. Eikä oikein osannut sanoa, että mikä on mikäkin, mutta hyvin on väsätty. Ei voi mitään. Kyllä, ja nyt kun ruvetaan pisteettämään, niin että tämä onnistu, siitä 10 pistettä. Kyllä. 10 myös täältä. Sitten antaisin 10 myös sille, että se pysyy kasassa ja sitä pystyy syömään. 10 myös sille. Mausta, se vaatii korkeampia voimia
analysoida se, koska tuota niin, siinä oli kaikkea. Kebab oli aivan loistava. Musta ihan sikahyvää kebabia. Ja katsokaa, mitenkä hiuksen ohutta. On kyllä hyvää kebabia. Otapas siitä. Menee huivi kuin pennepasta, ei kun pennepasta on se putki, mutta tagliatelle. Vanha kun kebab mato. Nyt mä haastan teidät tilaamaan haadespitsiä. Laittakaa videoita, missä syötte haadesta. Nimittäin yes. Se syö lopulta teidät.